hirveen juomatestissä. Täällä on koppiperkeleen peari, eli päärynä. Siiteriä, 4,5 volttia. Alkoma hollia tässä on. No, kyllä sieltä päärynä tuoksahtaa. Kokeillaan, ei maistuuko. Oi, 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 oi. Hyvä. Kyllä sitä päärynä. Se on hyvin paljon samaa kuin aikoina 90-luvun lopun oli lintasiiteriä, eli tämä lintalampeeniuksen oma siiteri. Hyvin paljon samaa makua, aika makiaa ja ei tämä huonon makusta ollenkaan ole, että niin kyllä minun makunystyräni tästä pitää. Oi, oi, oi. Tekipä se hyppy. Kyllä minä tälle voisin antaa 4/5. Ihan päärynä siiteriksi oikein makoisaa. Noin, olkaahan ihmisiksi. Se on morjes.